Savitaipaleen hiihtoladut eilen 17. joulukuuta olivat noin 60-50 kunnossa. Osa oli vallan hyvää niin kuin tässä kuvassa, mutta sitten paikoin oli sora pinnassa ja latu poissa. Maisemallisesti Savitaipaleen ladusto ei paljoa tarjoa uutta metsää, teollisuusalueiden vieruksia, mutta parempi kuin ei mitään. Ja onhan se ainakin parempi kuin Lappeenrannassa, missä kierretään lentokenttää. A quanto ego.